EKAP julkisti tänä aamulla tilinpäätösraportin ja mulla on täällä haastattelussa yhtiön toimitusjohtaja Matti Kaski. Terve Matti. Terve, terve. No, julkaistit sä eilen tuossa strategiapäivitystiedotteen myös, niin aloitetaan siitä. Rullaatko ihan lyhyesti läpi ton teidän strategian ja ne trendit, jotka sitä tukee? Joo. Eli jos jaetaan kahteen osaan, niin kuin me siinä eilettänkin jaettiin, niin ensin tämä meidän perinteinen, eli eristeliiketoiminta ja siihen liittyvät tuotteet ja palvelut. Siinä oikeastaan keskeisenä ajurina, jos ajatellaan, että me viime vuonna tehtiin noin 2,5 miljoonaa käyttökatetta sillä puolella, niin ja nyt me tavoitellaan 6-8 miljoonan käyttökatetta, niin se pohjautuu oikeastaan siihen, että me ollaan firmaa laitettu kovasti kuntoon ja sitten uskotaan, että pientalon rakentaminen, joka on meille erittäin tärkeä, niin se nousee monton pohjasta 26 vuoteen mennessä. Sitten kun volumit nousee ja samaan aikaan, jos me pystytään ja niin kuin uskotaan, että pystytään edelleen tehostamaan meidän tuotantoja ja asennuksia, niin siitä tämä niin kuin tulee liikevaihdon ja tuloksen paraneminen. Totta kai kun saadaan isompi volyymi ja kiinteät kulut kuitenkin pysyy kohtuullisen niin kuin samantyyppisinä, samanlaisina, niin sitä kautta sitten jää viimeisen viivan allekin sitten vähän enemmän. Teknologiapuolella tehtiin tosiaan päivitys, jossa me indikoitiin, että meidän käyttökate teknologiapuolella on 26 vuoden loppuun mennessä positiivinen. Teknologiapuolella meillä on edelleenkin erittäin lupaava niin kuin liiketoiminta-aihio käsissä ja sitä kehitetään aktiivisesti. Siinä on aika paljon erityyppisiä niin kuin polkuja. Me ollaan nyt panostettu etupäässä näiden tuotteiden kehittämiseen, eli mitä tuotteita me voidaan siitä mineraalivilla jätteestä tehdä. Ja viime vuoden aikana me saatiin ensimmäiset kaupalliset tuotteet, nämä meidän kupekopalat. Aikaiseksi ne on erittäin lupaavia, mutta meillä on myöskin muita tuotteita siinä niin kuin työn alla, osa jo kohtuullisen pitkälläkin. Ja näitä me kehitetään yhdessä meidän asiakkaiden kanssa ja uskotaan, että 26 vuoden loppuun mennessä niin saadaan tästä sitten niin kuin bisnestä aikaiseksi niin sanotusti. No niin, tässä olikin monta teemaa, mihin tarttua, mutta jos jatketaan tästä eristeliiketoiminnasta, niin siinä teillä oli muutama painopistealue, mihin keskitytte tässä lähivuosina. Käytkö vähän läpi niitä ja kerrotko, että miten ne painopisteet muuttu suhteessa aikaisempaan strategiaan? Joo, tosiaan jos ajattelee sitä meidän, mitä me listautumisen yhteydessä, mitä meillä oli painopistealueena, niin näistähän osa on niin kuin aika lailla samoja ja osa on sitten hieman niin kuin täsmennetty. Eli siellä listautumisen yhteydessähän meillä oli näitä hyvin pitkälti samoja, mutta meillä oli siellä esimerkiksi levyvillä tehtaan kapasiteetin voimakas kasvattaminen. Me ollaan siinä saatu kasvatettua sitä aika paljon ja uskotaan, että tämän vuoden aikana saadaan vielä lisää niin kuin kapasiteettimielessä. Toki tuotantohan ei ole, koska aina pitää huomioida se kysyntä myöskin ja tällä hetkellä kun kysyntä on alamaissa, niin kysyntä ei ole tietysti sama asia, niin kuin, tai tuotanto ei ole sama kuin kapasiteetti, eli se ei ole tavallaan semmoisella erillisellä painopistealueella, koska me ollaan siinä jo hyvin pitkällä. Samoin sitten, jos miettii muita tämmöisiä keskeisiä muutoksia, meillä oli silloin siellä akustiikkatuotteet yhtenä painopistealueena listautumisen yhteydessä. Nyt me ei olla sitä laitettu omanaan. Meillä on joitakin akustiikkatuotteita, akustiikkalaastia lähinnä, jota edelleen tehdään ja näin, mutta se ei ole niin lupaava. Mitä silloin ajateltiin listautumisen yhteydessä, niin tavallaan meidän niin kuin tuotantoteknologialle ja muuta, eli se ei ole omana painopistealueena niin kuin sen takia. Nämä, mitkä meillä on painopistealueena, niin näistähän osa oli jo
tai oikeastaan valtaosin olikin jo silloin listautumisen yhteydessä, mutta näitä on edelleen terävöitetty. Meillä on tämä asentamisen asennusverkoston kehittäminen. Tämä pohjautuu aika isolta osin tähän meidän muovittomaan konttiasennustekniikkaan ja siihen liittyen sitten tähän meidän Vantaalle valmistuneeseen uuteen Ecovilla-tehtaaseen, joka on keskeinen osa tätä meidän asennuksen tehostamistoimintaa. Lisäksi meillä on pientalosaneeraus, joka oli myöskin siinä listautumisen yhteydessä painopistealueena. Sen eteen on tehty töitä. Näkymät on hyvät ja uskotaan, että siitä saadaan niin kuin rakennettua koko ajan parempaa ja parempaa liiketoimintaa. Eli se säilyy niin kuin suurin piirtein ennallaan pienellä twistillä. Eli tavallaan ne muutokset, mitä sille puolelle tulee, niin on se, että ei rajoittauduta niin kuin pelkästään yläpohjaan, pelkästään omakotitaloihin, vaan siellä on myöskin niin kuin taloyhtiömuotoista rivitaloa ja tämän tyyppistä. Ja sitten tietyissä tilanteessa myöskin seinien lisää eristämistä. Ja sitten toki Ecovilla-tuotteiden myynnin kasvattaminen, jos ajatellaan, että listautumisen yhteydessä oli levykapasiteetin kasvattaminen, niin nyt meillä on niin kuin myynnin kasvattaminen ja toki myynti ja sitten tuotantokapasiteetti, niin tavoitellaan, että ne menee niin kuin käsi kädessä, että saadaan myöskin myytyä se, mitä valmistetaan. Eli se on haluttu tuoda siinä se asiakasnäkökulma paremmin esille. Ja neljäntenä kohtana meillä on sitten maantieteellinen niin kuin Itämeren alueella Ecovillan aseman vahvistaminen niin kuin neljäntenä isona teemana. Hyvä. Tosiaan rakentaminen on etenkin tuolla uudispuolella, mutta myöskin niin kuin korjausrakentamisen osalta tällä hetkellä alamaissa, niin avaatko vähän sitä, että millaisen skenaarion sekä niin kuin uudisrakentamisen että korjausrakentamisen osalta noin niin kuin markkinoiden puolesta nämä teidän vuoden 2026 tavoitteet pohjautuvat? Meillähän on uudisrakentaminen edelleenkin niin kuin erittäin tärkeä. Nimenomaan uudisrakentaminen ja sitä kun katsotaan, niin asuntorakentaminen. Ja asuntorakentamisen sisällä sitten vielä niin kuin pientalot, eli omakotitalot, paritalot, rivitalot. Niin niiden volyymi vaikuttaa meidän bisnekseen tosi paljon. Totta kai siellä on seassa sitten toimistoja ja kouluja ja päiväkoteja, mutta tavallaan jos katsotaan tuota isoa kuvaa, niin tuo asuntotuotanto on meille erittäin tärkeä. Ja jos ajatellaan pientalon rakentamisen volyymia Suomessa, niin tällä hetkellä volyymitaso on viimeksi ollut yhtä niin kuin alhaisella tasolla niin 1940-luvulla. Eli tässä on aika pitkä pätkä menty yli tämän tason, eli ollaan niin kuin aivan poikkeuksellisen pohjalla ja me uskotaan, että me palaudutaan tuonne noin 10 000 aloituksen tason vuoteen 2026 mennessä. Tämä siis sisältää ei pelkästään niin kuin omakotitalot, vaan myöskin rivitaloasunnot ja paritalot ja muut pientaloihin luettavat asunnot kappaleissa. Kyllä, joo, tosiaan. Vielä sitä saneraamisesta, niin siihen me ei tavallaan mitään tämmöistä niin kuin markkinoilta tulevaa ekstra boomia olla niin kuin ladattu, vaan ajatellaan, että olosuhteet pysyy niin kuin suurin piirtein tällaisena ja me niin kuin itse pystytään kehittämään tätä liiketoimintaa niin kuin kasvattamaan ja kehittämään. Juurikin näin. Korjausrakentamisen markkina kuitenkin aika tasaisesti on kasvanut ajan yli. Kyllä, kyllä. Ja tuosta uudisrakentamisen puolesta vielä, niin vaikka nyt mitään nopeita toipumisen merkkejä ei ole näkyvissä, niin pientalopuolellahan kuitenkaan ei samanlaista myymättömien varastoa ole kuin kerrostalopuolella. Ei ole, ja sehän johtuu hyvin pitkälle siitä, että yleensä niin kuin kohde on aina myyty, kun se aloitetaan. Ja tavallaan pientaloista kuitenkin suurin osa on omakotitaloja tai omakotityyppisiä, ja yleensä se loppuasiakas on siinä vaiheessa, se on hankkinut rahoituksen ja haluaa osallistua suunnitteluun, ja
Eli tavallaan siellä ei tehdä niin sanotusti varastoon ja sitten myydään, niin se on erityyppinen se markkina. Ja sen takia sitten uskotaan myöskin, että se lähtee ensimmäisten joukossa, kun tämä asuntorakentaminen tästä sitten virkustuu niin liikkeelle. Tosiaan Äristen liiketoiminnassa vuodelle 26 tavoitteena 40-45 miljoonaa liikevaihtoa ja käyttökatetta 6-8 miljoonaa, niin analyytikon silmään näyttää, että kannattavuuden osalta, jos näistä rajoista lasketaan kannattavuus auki, niin pikkuset pudotitte rimaa kannattavuuden osalta, kun edellinen tavoite oli konsernina se yli 20 ja noista reunoista tulee 15-17, niin tulkitsenko väärin ja miksi näin, jos rima putosi? No, sanotaanko näin, että tässä niin kuin viime vuodet on opettanut sen, että tässä tapahtuu aika nopeitakin niin kuin liikkeitä markkinoilla suuntaan jos toiseen. Eli jos tässä vähän katselee muutama vuosi taaksepäin, niin on eri raaka-aineiden hinnat on niin kuin noussut ja heilunut aivan valtavasti ja energiahinnat on noussut ja samalla tietysti kilpailu on markkinassa kova, niin on ehkä vähän konservatiivisempi, mutta se on edelleenkin erittäin hyvä taso. Kyllä sillä pääoma tuottaa, jos katsotaan pelkästään Äristen liiketoiminnassa kiinni olevaa tasetta myös. Sitten sen teknologialiiketoiminnan puolelle, niin tavoitteena positiivinen oikaistu käyttökate vuonna 2026. Ymmärrän, että ennustettavuus varsinkin tuon liikevaihtopuolen osalta on vaikea, mutta voitko yhtään vaatia, että millaisen niin liikevaihtokuorman tämä vaatii ja toisaalta onko tähän tavoitteeseen mahdollista yltää ilman, että saatte kaupaksi myös niitä laitteistoja? No joo, tuossa on hyvin paljon epävarmuutta, niin kuin sanoitkin ja meillä on tästä erityyppisiä skenaarioita. Eli tässä on se, että kuinka paljon me saadaan myytyä näitä tuotteita. Meillähän on siis sillä tavalla, että nämä kupekot ja muut tuotteet, jotka siellä valmistuu toivottavasti niin kuin osa jo tämänkin vuoden aikana, niin näistä tuotteista tämä kotimarkkina on meille ikään kuin tämmöinen laboratorio, jossa me pystytään osoittamaan tämä meidän teknologian toimivuus, eli että sitä jätevillasta pystytään tuottamaan oikeasti niin kuin arvokkaita tuotteita, joille on myöskin kysyntää markkinassa. Tämä on tämmöinen niin kuin proof of concept tyyppinen ratkaisu. Ja nyt sitten se on hyvin hankala sanoa, että kuinka nopeasti me saadaan Suomessa riittävä niin kuin volyymi ja liikevaihto aikaiseksi ja kuinka hyviä tuloksia tulee sitten, kun näitä käytetään meidän asiakkaiden erityyppisissä sovelluksissa. Periaatteessa sekin vaihtoehto on, että positiivinen käyttökate tulisi jo pelkästään tuotteista, mutta toki itse toivon, että 26 vuoteen mennessä ollaan sitten jo niin kuin laajennettu reilustikin kansainväliseksi ja linjastojakin olisi sitten jo toimitettu mielellään useita. Se on hyvä tavoite. Teknologialiiketoiminnassa silloin listautumisen aikaan se liiketoimintamallin runko oli tarkoitus olla lisenssipohjainen. Onko teidän niin kuin ajatukset muuttunut tästä niin kuin isosta kuvasta, joka nyt voi olla vuosien päässä, mutta kuitenkin on edelleen iso kuva, niin muuttunut millään tavalla? No joo, kyllä se on sillä tavalla, että mitä ollaan markkinaa tietysti tutkittu aika aktiivisesti ja katsottu, niin kyllä meillä niin kuin tämän hetken näkemys on, että parempi on niin, että me myymme linjaston ja sitten siihen päälle voidaan ehkä sitten tavallaan, että linjaston oston myötä saa sitten oikeuden näihin meidän kehittämiin tuotteisiin ja se, että tuleeko linjaston kauppahinnan päälle sitten myöskin niin kuin jotakin maksua näistä muista ja sitten niin kuin tavallaan tuoteoikeuksista ja sitten mahdollisesti niin kuin huollosta, niin sitä nyt ei ole vielä lukittu, mutta tavallaan se perusperiaate on, että jo sillä linjastokaupalla niin meidän pitää saada niin kuin ihan hyvää kate.
Yes, eli puhutaan niin kuin jossain määrin esimerkiksi konepajoihin verrattavissa olevasta liiketoimintamallista, no vaikka omaa valmistusta ei välttämättä ole ainakaan kyllä, ihan kyllä. Niin kuin metallista asti tulee. Just näin. Yes. Hei, mennään sitten tuohon Q4:een etenkin, kun ne on numeroita, mitä ei ole vielä markkinoille julkaistu, niin miten teillä meni ihan Q4? Niin, tämä Q4 tuloshan julkistettiin. Niin, juuri näin, mutta se on uutta tietoa. Joo, eli meillähän liikevaihto laski noin 27%, eli liikevaihto tuli aika reilusti tonttiin ja suurimmat tekijät siinä oli se, että vertailukaudella 22 syksyllä meidän niin kuin koko markkina kävi erittäin kuumana, koska silloin Euroopassa oli tosi iso energiakriisi ja pelättiin, että se pahentuu vielä entisestään, joka tarkoitti sen, että eristeet loppu Euroopasta niin kuin kokonaan ja samoin Suomessa oli valtava tarve lisäeristykselle ja ylipäätään niin kuin rakenteella olevat omakotitalot ja kaikki muutkin asunnot halusi eristää mahdollisimman nopeasti sen takia, koska sähköhinta ampui ylös, niin tavallaan siinä säästää aika paljon, että jos saat 3 kuukautta aikaisemmin eristeet yläpohjaan ja ei tarvitse sitten lämmittää 2000 euroa kuukausista työmaata, niin siinä oli myöskin niin kuin tämmöinen efekti, joka tavallaan boostasi sitä volyymia niin kuin edellisvuonna. Toki meillä sitten, niin kuin jos ajatellaan, niin omakotirakentaminen erittäin alhaisella tasolla, joka vaikuttaa meille paljon, ja sitten kaikki muukin rakentaminen, niin kuin uuden rakentaminen alhaisella tasolla. Sitten jos mietitään saneerausmarkkinaa, niin siellä ei mitään niin kuin tämmöistä isoa niin kuin boostaavaa tekijää ollut. Toki me pärjättiin niin kuin ihan kohtuullisesti siinä, mutta siellä ei ollut mitään tavalla, mikä veisi ylöspäin. Vientimarkkina niin kuin erittäin paljon heikompi kuin silloin 22 Q4. Samoin sitten kuluttajakysyntä, ihan mitä meillä menee niin kuin jälleenmyyjien, rautakauppojen ja näiden kautta, niin sielläkään ei mitään semmoista niin kuin isoa boostia ollut. Eli kaikki oli niin kuin aika lailla alamaissa, niin siitä se oikeastaan johtui tämä liikevaihdon lasku. Se, mikä oli niin kuin, mitä me tehtiin, me tietysti niin kuin tehtiin, mitä tehtävissä on ja supistettiin kustannuksia niin kuin kovalla kädellä ja pystyttiin sitä kautta kuitenkin parantamaan meidän käyttökateprosenttia, vaikka käyttökateeurot toki jäikin edellisvuodesta, mutta ottaen huomioon tämä rajun volyymilasku, niin se oli kuitenkin jonkunlainen torjuntavoitto tähän markkinaan. No niin, tosiaan rakentaminen jatkuu tässä niin kuin lähiaikoina heikkona ja toipumisen niin kuin kulmakerroin varsinkin, ja ajoitus on epävarmaa, ettei antanut ohjeistusta tälle vuodelle. Mitä voit sanoa tästä niin kuin lyhyen aikavälin näkymästä, mitä sijoittajien kannattaisi huomioida ja miten te katsotte tätä tilannetta? No niin, niin kuin sanoin, niin tuo pientalo rakentamisen volyymi on meille erittäin tärkeä ja viime vuosi oli tosiaan, aloitukset oli niin alhaisella tasolla, että 40-luvulla ollaan viimeksi oltu samalla tasolla, ja minä en usko itse, että tänä vuonna on yhtä parempi tilanne. Mä en usko varsinaisesti, että heikkeneekään niin kuin viime vuodesta, mutta ollaan pohjalla ja siellä nyt minun niin kuin arvaksen mukaan, niin tämäkin vuosi pysytään vielä niin kuin pohjalla. Ja sitten tavallaan, kun meille huomioi sen, että kun asuntoa aletaan rakentamaan, tehdään päätös, niin siitä kuluu kuitenkin aika kauan ennen kuin ne ekovilla eristeet sinne asennetaan. Se näkyy meillä niin kuin edellisvuoden, niin kuin viime vuoden niin kuin alkupuolella. Tavallaan sieltä tuli niitä häntiä. Ja nyt tämän vuoden alkupuolella eletään sitten niitä viime kesän ja syksyn aloituksia aika pitkään, että sieltä ei varsinaista niin kuin mitään semmoista boostaavaa tekijää ole meille tulossa. Eli en usko, että markkina auttaa niin kuin millään tavalla meitä ja tähän liittyy niin kuin isot epävarmuudet, mutta
sen uskallan luvata, että kyllä niin kuin toimiva johto tekee varmasti kaikki mitä tehtävissä on että nyt niin kuin hiotaan kynsiä ja tuota, pidetään huoli, että firma on hyvässä kunnossa ja valmiina sitten tuota, kun sitten tuota, nousukausikin alkaa ja sekin alkaa. Tähän lupaukseen on hyvä päättää. Kiitoksia haastattelusta, Motti, ja menestystä sekä tähän vuoteen että koko strategiakaudelle. Kiitos paljon.